Sä oot kuuluisa siitä, että sä oot tehnyt video, missä sä matkit erilaisia koiria. Ja nyt mulla on sulle tehtävä. Jep. Sä pääset matkii eri Ankkalinnan koiria. Okei. Sä pääset tekemään niille ihan omat äänet ja pistetään eka koira tulille. Lähetään perussetistä. Siinä on Pluto. Ei tää on perus. Tämähän on se kaikkein niinku arvokkain. voi ei. Tää saa kyllä tän mun vakio. Joo. Eikö se? Pistetään seuraava koira ja se on Hurtta Kolvas Henkevä ja se on rodultaan Jäyhä Jököttäjä. Oliko se siinä? Se on siinä, se ei hauku kuin kerran. Se istuu paikalle ja sit se on... Siinä on kenraali Nuuh, se on sudenpentukoira. Kenraali Nuuh, se on... Joo. Sehän niinku haukkuu tuolta nenän kautta ja se ei oikeastaan hauku. Se on semmoinen rotu, että sillä on vaan niinku nenän kautta ja sieraimista keuhkot täyteen kaikkea noihin tankkeihin, mitkä sillä on selässä. Pulivari, Akun koira. Tää on touhokas. Mut sekin on aika sellainen niinku chilli kuitenkin. Se on berhandilainen, niin, se on aika iso koira. Siinä on Puntus. Oi. Se on aika skrode kaveri. Nyt menee kyllä niin. Tartetaan isompi ämpäri tänne näin. Apua! Eikö se ole Puntus, vaan se on Puntus? Tää ei oo enää koira. Nyt tuli jokeritehtävä, sulla on kissa. Noniin. Sitten se kehrää myös, jos sillä on hyvä päivä. Joo. Voi mikä kisusi. Onks tää lisää kissoja? Katsotaan mitä seuraavana tulee. Koska toisessa on yhä lisää äänempiä. No tee se. Kysytkö se on vihane? Okei. Hei, sit seuraavana. Okei. Joepoika, eli hän on papukaija. Hyvä. Tässä on vaan sellainen juttu. Onko se nimi Joe? Oh. Joe. Tää itse asiassa saat ihan oikealla jäljellä. Tää puhuu. Ja miltä se kuulostaisi, jos hän puhuu? Niin kuin ihmiset. Sanoisin, että se on sellainen, että se on ehkä niinku... Joe. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Totta kai se toistaa. Mitä kuuluu? Mulla on kiva. Aku Antta. Aku Rankka. Aku Vanta. Hei, kiitos. Oliks näin tässä? Oli. Mut nyt sä saat valita jonkun äänen ja sä saat sanoa kameralle, että tilaa meidän kanava. Okei. Okay. Saaks pitää kompon? Saat. Tilaa meidän kanava! Sellainen sit. Mimmos ääni sä olisit antanut Jäyhän Jököttäjälle? Ootas. Se olisi ehkä Jäyhän Jököttäjä. Miten, se tulee ehkä vähän sisältöpään sille. Ja sit sieltä tulee. Joo.